Tervetuloa Inderesin kuulijat. Meillä on täällä Appetitin uusi toimitusjohtaja Esa Mäki haastattelussa Sijoitus Invest-messuilla. Tervetuloa Esa. Kiitos. Sä aloitit Appetitin toimitusjohtajana nyt syksyllä. Miten päädyit Appetitille? No, sanotaan, että olen Säkylästä kotoisin ja kotitilani on tuottanut Appetitille raaka-aineita pienestä pitäen ja tietyllä tavalla silloin oli Lännen tehtaat yrityksen nimi, niin tämä mahdollisuus, kun tämmöinen tarjous tuli, niin siitä oli lähes mahdoton kieltäytyä. Joo, kyllä. Mitä hyötyä sun taustasta ja työhistoriasta on Appetitin peräsimessä? No, mullahan on tietysti liha- tai ruoka-alalta pitkä kokemus. Eli silloin tuntee asiakkaat, tuntee kaupankäyntitavat ja sen lisäksi olen ollut vahvasti kansainvälisissä toiminnoissa mukana, niin se ymmärrys näistä perusasioista on tosi vahva. Ja sitten myös ihan käytännön tasolla, kun puhutaan pellolta pöytään konsepteista, niin ymmärtää ne prosessin vaiheet. Joo. Eli siihen perusopetteluun ei mene aikaa. Joo. No, minkälainen yhtiö Appetit on tällä hetkellä? Mitkä teidän suurimmat mahdollisuudet ja sitten myös toisaalta haasteet on? Appetithan on tässä viime vuosien aikana myynyt useampia liiketoimintoja pois tai lopettanut. Ja tällä hetkellä meillä on jäljellä, voisi sanoa, tämä kova ydin, eli pakastetuotteet, sen lisäksi viljakauppa avenan muodossa ja sitten rypsin ja rapsin puristus tuolla Kantviikissa. Joo. No, Appetit julistaa tällä hetkellä olevansa kasvisten ykkönen ja nyt on käynnissä tämmöinen ennennäkemätön kasvisbuumi. Niin minkä takia yhtiön liikevaihto ei kasva ja kannattavuus on niin heikko, vaikka teillä on ihan tämmöinen sweet spotti nyt tarjolla? No, itse asiassa kun katsotaan pakasteiden osalta, että miten meidän liikevaihto on viimeisen 5 vuoden aikana kehittynyt, niin se on kasvanut kivasti. Luonnollisesti tiettyjä haasteita on ollut kasvukausien osalta ja tuotantokapeikkojen osalta, mutta esimerkiksi nyt elokuussa on käynnistetty uusi pihvi- ja pyörykkälinja, joka sillä tuoteryhmäalueella tuplaa meidän kapasiteetin. Ja että se ehkä on peittynyt näihin muihin lukuihin. Viljakauppa sinällään on sitten luonteeltaan sellaista, että siellä sekä hinnat että määrät vaihtelee. Ja volatiliteetti on hyvin suurta, niin välillä voi liikevaihtokin olla suuri. Ja sitten taas seuraavana vuonna johtuen, kuten äsken sanoin, niin pienempi. Tämä öljyn puristus on ollut suhteellisen vakaata sekä liikevaihdollisesti että tuloksenteon kannalta kuluvana vuonna. On ollut omia haasteita nyt. Tietysti kotimaisen rypsin rapsin saatavuus on heikko johtuen pienestä peltoalasta, viljelystä alasta sekä satotasosta ja sitä kautta raaka-aineen kustannus on osaltaan noussut ja myös se markkina rypsin puristeen osalta johtuen näistä muutoksista maailmanmarkkinoilla, muun muassa soijan osalta, niin siellä on ollut painetta alaspäin, eli puristen marginaali on heikko. Joo. No, niin kuin sä sanoit tässä haastattelun alkuvaiheessa, että teidän liiketoimintaportfolio on muuttunut aika paljon. Te olette karsinut heikosti kannattavia tai tappiollisia toimintoja ja nyt on tämä kova ydin jäljellä. Niin missä vaiheessa Appetitilta voisi sitten odottaa tähän uuteen liiketoimintaportfolioon sopivaa uutta strategiaa ja taloudellisia tavoitteita? Sä oot sitten ollut kohta talossa 100 päivää, niin sehän on yleensä semmoinen mittari melkein. No, meillä on nyt strategiapäivitysprosessi käynnistetty ja sanotaan, asiat menee ensi vuoden puolelle, kun tulemme julkaisemaan sitten tämä päivitetyn strategia. Joo. Kiitos Esa haastattelusta ja tsemppiä uusiin hommiin. Kiitos oikein paljon.